Tämähän on kamerahuurussa. Nättiä on, mutta on myös kylmää ja tosi vaikeeta kuvata hanskoilla. Mutta tervetuloa mukaan. Taas mennään. Ankkujen kaakatus kuuluu. Katsotaan mikä on tilanne. Ulkona on 18 astetta, että miinusta. Että ollaanko täällä ihan jäässä. Noniin. Morjesta moi. Mitä täällä on riehuttu? Noniin. Tosi kiva. Ensimmäiseksi aina heinät eteen. Ai niin, mun piti sitä kuiviketta mennä ostamaan. Enpä muista. Mikäs puppelit pois tieltä? Piip, piip, piip. Hei, hus, hus nyt jonnekin. Noin. Puppelit ja kissulit. Ai voi, mikä sotku tos. Niin, pahemmat sotkut siivottu. Ja mä laitoin eilen toisen lämpölampun tohon, että toi... Tää tuntuu olevan pikkusen jäässä. Mutta nyt katsotaan sitten, että tulisiko tuolta vettä. Viemäri on ainakin ihan jäässä. Odotaas kissat, me ette kastu. Ei. Se on jäätynyt. Voi voi. Nyt täytyy sitten vaan kantaa vettä kaivosta, vanhat keinot käyttöön. Voi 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 voi. En kyllä ota kännykkää tonne ulos. Onneksi mulla on tämmöset vettä pitävät hanskat. Nää ei ole kyllä kauhean lämpimät, mutta sen verran pitää vettä, että saa homma hoitaa. Pistän tuon pois. Mä pistin tommosen puhaltimen pöhöttämään hetkeksi aikaa tonne suuntaan, ettei se nyt ihan jäädy. Katsotaan, että jätänkö mä sen päälle tänne. Puolipöntöllistä toi vettä noille. Lähden hakemaan heiniä ulkoa. Ois kyllä tosi kiva, kun olisi vähän lämpimämpi. Oho. Mitä pulla? Onko kylmää? Tuolla ne heinien päällä sitten lämmittelee, kun tee jalkoja palelle. Niin, täällä alkaa vähän lämmitä. Kisut on tuolla. Syömässä ja... Katsotaan nyt sitten. Kai mä jätän tuon puhaltimen päälle. Pakko se on jättää, ettei toi vesijohto jäädy. Ankoilla ja kanoilla ei ainakaan ole mitään hätää, eikä lehvilläkään ole mitään hätää, mutta
Enkä mä, ei näillä kenelläkään mitään hätää täällä on. Ne on vaan vähän kylmempiä. Sitten niiden täytyy hakea turvaa ja lämpöä toisistaan. Heiniä tuonne kuivikkeeksi. Valollekin vähän. Ei kun. Taikalle. No niin just. Sitten tuodaan niille puhtaita heiniä tilalle. Syylliset täystuhoon löyty. Joo, kyllä noi saa ihan riittävästi aikaiseksi. Älkää nyt enempää hajottako, please. Mä vien nää tyhjät säkit pois, koska ettei tuu mitään paloturvallisuusongelmia. Jos noi sotkee täällä vielä. Huhhuh. Kohta pääsee kotiin. Kiitos sulle, kun katsoit ja ehkä huomiseen. Moikka!